Ville Ottavainen, kolmannen reenipäivän päivän timanttipelaaja. Miltä se jääläolo on maistunut? Hyvältä on maistunut, että kovaa ollaan menty ja saatu vähän karisteltua ilmeisesti kuonia koneesta. Että, hyvin on mennyt ja lähtenyt liikkeelle. Mites teillä on siinä Puution kanssa tuollainen pikkusen harvinaisempi parivaljakko, että kaksi raidipakkia on löyty yhteen. Niin mites teillä se työnjako ja puolijako meni, että kumpi pääsi päättämään kummalla puolella pelaa? No, valmennus päätti, että mä pelaan vasemmalla, että sillä ollaan nyt menty. Että vähän erilaista olla vasemmalla puolella, että kun tottunut yleensä oikealla ole, mutta eiköhän se siitä, että ja välillä ne vaihtuukin puolet siinä pelin tiimellykseen, mutta hyvin on mennyt. No mikä sellainen pakkikaveri Puuti on sun mielestä? Hyvä pakkipari, että tunnetaan jo entuudesta, on tekemään P-junnuista, että hyvin omasta mielestä ainakin menee kemiat yhteen, ja tässä on varmaan turhaakseen edellisessä, niin hitsautuu vielä paremmin, että hyvä on kyllä pelaaja. No miten sitten, mennään suhu pelaajana, sä oot tuonne isokokoinen poika ja kuitenkin kiekunkaan hyvä pelaaja, niin miten sä itse määrittelisit itseäsi, kun sun pitäisi vähän arvioida sua pelaaja? No just näin, että iso kokoinen ja pystyn kuitenkin kiekollisesti ja hyökkäyspäähän ole hyvä ja sitten hyvä luistelee ja niin puolustuspeliäkin on kehittynyt tässä viime vuosina paljon, että pyrin just olemaan jämäkkä omissa ja tuomaan niitä hyökkäyspäintä omia vahvuuksia. No miten sitten, kun täällä pelataan pienessä kaukolossa, tosiaan meidän isoimpia pelureita, niin onko miten se taklauspeli, onko se osa sun peliä vai semmoinen pakollinen paha? Onhan se isona poikina pitää sitä pystyä tuomaan sitä fyysyyttä, että on ehdottomasti iso osa omaa peliä. No mitä sellaisia odotuksia sulla on Suomen joukkueesta? Nyt on vielä muutama päivä siihen, kun kisat alkaa ja on kesä ja syksy menty kovin, niin minkälaisia ajatuksia sulla on kisoista ja joukkueesta? Nyt se pitki, mitä nyt aikaisempia turnauksia ollaan pelattu, niin aika paljon ollaan voittu pelejä ja ollut muutenkin hyvä meininki, että en mä näe, että miksi se sama homma jatkuisi. Hyvät on niinku, tai kovat odotukset tietenkin aina Suomen joukkueella ja niin se pitääkin, mutta kyllä mä koen, että me voidaan hyvin menestyä. No miten noista odotuksia sut kun sanoin, niin miten se Ottavaiselle sopii ne odotukset, onko niinku paineen alla parhaimmillaan vai rupeeko jännittää? Ei, kyllä se aina pieni paine on hyvästä vaan, että tuo on ekstra boostia. No se kuulostaa hyvältä, me jäädään odottaa, että miltä se peli näyttää, ei muuta kuin tsemppi. Yes, kiitos.